Mitä sä haluat, että ihmisille tulee ensimmäisenä mieleen Blistexistä? Joo, adjektiivilla kuvattuna varmaan totta kai korkealaatuinen, iloinen, heittäytyvä ja täydellinen. Täydellistä. Me käydään nyt katsomassa, mitä mieltä tytöt on tästä. Mitä sulle tulee ensimmäisenä Blistexistä mieleen? Hyvä huulirasva. Itse käytän sitä. Huulet. Suudelma. Huulirasva. Huulet. Turkoosi. Mun poikaystävä siis käyttää tätä, niin mä aina sen pöllin, niin sit se aina huutaa mulle siitä, kun mä aina otan sen Blistexin, niin ehkä se tulee mieleen jotenkin siitä. Jos sun pitäisi keksiä mainoslause Blistexille, niin mikä se olisi? Blistex, kun haluat iskeä jonkun. Blistex on kihelmöivän hyvä huulille. Blistex, osta jos haluat hyvän suudelman. Käytä Blistexiä niin, et kuivu. Blistex auttaa, en mä tiedä. Osta oma, ettei tarvitse varastaa poikaystävältä.